lisäjouskuvion muodostaminen mekaanisella tulolähteellä. Nämä pyörivät magneetit on kaksinapaisia. Tässä on minulla laite, joka näyttää tämän magneettisuuden polariteetin. Pannaanpas tämä tähän nyt tämä toisen magneetin viereen. Havaitaan tämä napaisuuden vaihtelu välkyttää tätä leriä tässä. Pyörivä magneetti indusoi jännitteen käämiin. Oskilloskoopin aika-asetus vaikuttaa kuvioon, joka tässä tehdään kynällä. Myös tällä kaksikanavaisella taajuusgeneraattorilla voidaan tuottaa kuvioita oskilloskoopin kuvapinnalle.